seatbelt fastened. Keep seat back intact. No niin, hyvää iltapäivää rakkaat kuulijat. Ollaan Kööpenhaminaan saavuttu. Reissuagendana oli huomenna mennä katsomaan Radioheadin keikka, mutta Turun Sportingissa selvisi sitten, että laulajan Tom Yorkin ääni on mennyt siihen kuntoon, ettei pysty tänään eikä huomenna keikka vetää. Tästä kaikesta vitutuksesta huolimatta ollaan menossa kohti Brøndby jalkapalloottelua ja Turun lento Kööpenhaminaa ei alku puolitoista tuntia myöhässä. Nyt vedetään hodari huuleen ja kohti stadikka. Tervetuloa reissuun mukaan. Hodariksi valikoitu tämmönen chilijuustomakkaralla. Taisi olla juustopekonimakkaralla. Ja laitoin sinne vähän ketsuppia ja valkosipulia siitä kylkeen. Erittäin hyvä 7-Elevenistä ja hinta oli joku 4 euroa. Ensi vaikutelmana junat on aika törkyisiä, kun suoraan jostain rautaesiripun takaa, mutta koitetaan selviytyä siitä huolimatta. Tässä vaiheessa ainakin noille Tanskan julkisten sovelluksille 0/5. Ollut kyllä aika perseestä suoraan sanottuna löytää, että mikä lippu nyt kelpaa johonkin. Vedetään pummille ja sit jos jäädään kiinni, niin ei osata puhua mitään. Yes. No meikäs Pede sit kuvasi tähän vaiheeseen tämmöisen hidastetun videon. Eli äänestähän nyt ei saa mitään selvää. Tässä vaiheessa kumminkin suunnattiin stadionille ja mentiin Narikan kautta etsimään ottelu ensimmäistä matsibisseä. Palaillaan sieltä bissen ääreltä. No niin, nyt on matsibisse löydetty ja todetaan taas se, että vaikka Tanska on varmaan aika Suomen hintatasolta, niin bisse on halvempaa pelissä. Tosi mukava tunnelma. Täällä on tämmönen iso tila niinku kannattajille, kotikannattajille. Sittenkin meidän tonne kannattaja päätyy. Sieltä nyt ei välttämättä ihan mitään mahdotonta fotoa tai vlogia tuu, mutta toivotaan tulee hieno matsi. Brøndbystähän sen verran, että täällä on esimerkiksi pelannut 2 Suomi-futiksen isointa legendaa, Radetski ja Pukki. Nyt ollaan niinku legendojen jäljillä. Käynyt vielä fanikaupassa, että löytyykö paljon heidän merchiin, mutta eikö sitä löydä sen matsin jälkeen. Tässä pikkuhiljaa ruvetaan sutta katsomaan seuraavaa yllätyksen aiheaa, että saako tonne katsomaan mennä bissen kanssa. Katsotaan. No niin, nyt saatiin ensimmäinen puoliaika pakettiin. Peli 2-1 Fredrikalle, eli tällä hetkellä mennään vähän niinku väärässä johdossa. Brøndby kyllä hallitsee peliä, mutta Fredrika on saanut hyödynnetty omat paikkansa. Huomasin tossa, että Brøndby Ultrat on ilmeisesti sijoitettu tuonne toiseen lohkoon. Viime pelistä pääty oli kiinni, missä mä olen, ja mä luulin, että mä tuun niinku fani päätyy. Mutta aika lailla enemmän toi vaan on seisoma katsomo, ei niinkään fani pääty. Nyt sit innolla ottaen toista puoliaikaa kyllä Brøndby sieltä nousee. Hyvä peli sinänsä ollut, aika paljon semmoista pimputtelua tuolta boksin ympärin. Dikkaan niitten kuviosta, millä pelaa kun Fredrika niin laskeutuu kaikki omaan boksiin. 1 pilkku vietiin pois Fredrikalla varin kanssa, että sekin on täällä käytössä. No, oli sitten tällä kertaa hyötyä. Muuten tosi hieno tunnelma, hieno stadikka. Olosuhteet ylipäätään täällä on kyllä valovuoden Suomen edelle. Tässäkin esimerkiksi tällä hetkellä istutaan myös lämmitetys. Tää ei ole niin rakennus, mutta enemmän tämmönen niin puutarhamaja. Erittäin niin hienot fasiliteetit siihen nähdään, että tässä lähellä on myös Kööpenhamina, joka on Tanskan suuri seura. Mutta kyllä Brøndby on mulle aina ollut ykkönen. Toista puolisko kohti.
Toivotaan, että Bröntby kaataa matsia. Selviä merkkejä sille on. Nyt ei vaadi kun niinku, että Bolo pyörii meillä, niin kyllä Bröntbytä hoitaa. Kaksi edelleen. Parikymmentä misaa jäljellä. Toisella puoliskolla ei mitään aikaiseksi. Ihan järkyttävää palloa. Ihan tyhmä punainen Bröntbyltä, mutta vähän semmoisen turhautumisen merkkejä. Toisen puoliskolla ei mitään aikaiseksi. Kyllä saa syyttää vaan itteensä. Jahas, täällä on paikallinen munukka ilmeisesti viheltämässä. 2 punaista Bröntbyl tähän matsiin. Toisaalta arvostettavaa, mutta jos sä häviit 3-1, niin mikäkö tää väliin? Järkyttävää niinku hokaaminen siihen nähden, kuin hallusta oli. Muutama peli sarjassa jäljellä ja tämmönen tulos tähän joulukuun alkuun ei varmastikaan nosta mestaruussuosikiksi. Voi. Valtavan pettymyksen voi aistia tällä hetkellä stadionilla. Totta kai jos toivonut Bröntby voittaa tänään, niin nähnyt kun ne yhdet juhlat, valtava tappio. Piti olla helppo peli, mutta no tämmöstä on. Jengi rupeaa poistumaan stadionilta. Hieno kokemus päästä ottaa ensipurasu tanskalaiseen jalkapalloiluun. Peli oli laadukasta, pelattiin luonnon nurmella. Kannattajat ihan vimotteen päälle. Vierasfaneja nyt ei ihan hirveästi ollut paikalle. Toivotaan, että Bröntby nousee vielä loppukauteen uljaasti, mutta se kyllä vaatii mestaruus muiden epäonnistumista. Ja tultiin vielä pyörähtämään täällä Bröntbyn fanikaupassa. Koitetaan etsiä, jos löydettäisiin jotain pukki kautta Radetski mertsi. Kauppa käyty. Kauppa näkyy käyvän aika hienosti tossa pelin jälkeen. Tossa ollaan niinku tuhansia askelia Suomessa takana. Puhutaan sit huuhkajien tai seuraajoukkoista puhumattakaan. Ei ollut mitenkään mahdottoman kalliit, mutta ei nyt lähtenyt mitään mukaan. Magneetti olisi voinut ostaa, mutta ei löytynyt. Ilmeisesti Radeski ja pukkipaidat olisi löytynyt koko 18 osiosta. Mulle ei sinne riittänyt naama. Ja henkkaret ei jaksanut kaivaa esiin. Seuraavaksi koitetaan löytää hostellille jonkun pikku yösnäkin kautta. Eihän tässä nyt mikään yö vielä ole. Kello on 9, mutta pakko vähän päästä leputtaa jalkoja, kun ei ole vielä päästy rauhoittumaan Turusta lähtemisen jälkeen ollenkaan. Yksi päivä ilahduttavimpi näkyy oli se, että Nordic Trans Group, joka on isosti TPS-sponsori, on myös Bröntby-sponsori, jotenka ilolla lähden nyt tästä seurojen välisiä ultrasuhteita luomaan eteenpäin. Vitsinä. Jatketaan. Jos niinku koettaa niin puhtaa eroavaisuuksia niinku kyseisen ottelutapahtuman ja vaikka Suomessa tapahtuvan ottelutapahtuman välillä, niin isoin huomio, mitä mä huomaan, että tuokaa paljon enemmän nuoria ihmisiä ja naisia. Toi niinku on tommonen yhteisöllinen tapahtuma versus Suomessa. Siellä käy aika vanhat jäärät, sit nuori miehiä jonkin verran. Muita selkeät kulttuurieroja. Kun puoli aikaa alkoi, ei juuri kukaan lähtenyt ennen puoli aikaa perinteisesti bissejonoa, mitä Suomessa näkee, vaan kaikki odotti. Ja mua ihmetytti, kun mä odotin koko ajan, että koska lähdetään. Puoli aikaa vihelletty, niin kaikki jää seisomaan katsomaan. Ei lähetä sinne bissejonoa tai edes kuselle, mikä niinku hämmästytti mua. Pysty suoraan kävelemään tuolla pääty ravintoloissa suoraan tiskille ja tilaamaan se bisse. Kyllä täällä ollaan vaan niin paljon edellä Suomeen, ettei sitä edes tajua. Tunnin lentomatkan päässä täysin eri juttu. Tosiaan kun taustalla oli se, että Bröntbyn päätö oli viime pelissä kiinni, mä odotin, että nyt oltais palattu aika ryminällä, mutta sitä ei oikeastaan nähty. Ei nähty ollenkaan soihtui eikä juuri mitään tifoja tai muita vastaavia. Kyllä se antaa aikamoiset sanktiot tulla. Nyt tässä pomahteli äsken, en tiedä kumman fanit ne oli. Voisi olettaa, että Bröntbyn
olisin odottanut isompaa ehkä paluuta estradille. Jahas, nyt on pakko myöntää, että mestari lähti sitten aivan vittu väärään suuntaan tuolla kyseisellä bussilla. Jos me oltais sitä vanhaa herran kanssa jatkettu matkaa vielä muutama minuutti, niin oltais oltu varmaan Saksan puoleen. Juu. Eli kuten jo tuo aikaisemmin totesin, niin ei tästä niinku erkkikäs selvää tästä paikallisten joukkoliikenteestä. Heti kun lähtee vähän tänne kaupungin ulkopuolelle. Täällä menee metroa ja junaa ja ratikkaa ja bussiin, niin eikä sit ollenkaan niinku yhtä samaa sovellusta, mistä vois kaikkia seurata, niin tämä on lopputulos. No, koitetaan selvitä. No ei ois aamulla kupittaa luskannut, kun heräs tähän kauniiseen aamuun. Löytää tämmösen hienon bröntpyyläisen lähiö. Oikeasti todella hienoja rakennuksia ja voisin kuvitella, että jos itse vaikka vaihto-opiskelijat tai muut tulis Kööpenhaminaan, niin tää Bröntby olisi aika kiva tässä hieman kaupungin ulkopuolella. Tosi kaunista ja tosi siistiä. Uskon, että aika kiva asuinalue. Itse asiassa nyt kun katson tonne eteenpäin, niin tuolla se mun bussi taitaa olla tuon metroaseman vieressä. Eli nyt oli taas hummikko ulkomailla ja infa on väärässä kohdassa pois. No, tulipa kävelty. Nyt päästiin metroon. Tai itse asiassa munkaan tää on joku lähijuna. Vihdosta viimein tässä joutui 20 minuuttia odottelemaan, kun lähti naama-edestä just edellinen. On ollut aika pitkä päivä ja kyllä se uni jo maistuisi. Nyt sit saavuttiin tänne hostelliin. Tämä hostelli on aivan valtava. Olisiko tässä 3 kerrosta ja jokaisessa tämmöisessä huoneen takana on niinku punkkia helvetistä. Nyt käydään vielä nopea iltapalalle. Sit nukkuu. No niin, otetaan nopea roomtouri tässä. Tässä on mulla meikäläisen kaappi, oma lukko. Täältä löytyy number 2. Oma punkka. Tosi mukava sänky ja tuo tommonen oikein oma lossi. Sitten löytyy siisti vessa ja suihku sit vierestä. Joo, mä taas vähän yritin kuvailla aamulla jotain vlogin tynkää, mutta sitten mä täysin, ettei ketään kiinnosta tämmönen mun päätön palloilu tää Kööpenhaminassa, niin päätetään se siihen eiliseen matsiin. Kaiken kaikkiaan hieno kaupunki ja olisi hieno vaikka paikalliskamppailu tulee joskus katsomaan nyt kun tänne pääsee näin helposti. Turustakin. Joo. Kiitos kun katsoit tämän matsipäivän vlogia. Jos tulee 10 tykkäystä, niin teen tässä kuussa vielä toisen matsipäivän vlogin Lontoosta, kun Crystal Palace kohtaa Savon ylpeyden Kuopio palloseura. Siihen asti se on. Morjes! Jahas ja hyvää huomenta kaikille sinne vlogin seuraajille. Tässä onkin jo yö nukuttu. Meni rehellisesti nyt aamupäivän puolella, mutta suoraan sanottuna aamulla aika paljon vitutti taas toi keikan peruuntuminen. Anteeksi karkeasta kielestä. Joka tapauksessa nyt olisi agendana lähtee löytää joku pieni aamupala ja jumppi. Mä veikkaan, että täältä voi löytyä aika kivoja vaikka semmosia, mitäs ne paikalliset leivät onkaan. Palataan siihen. En ole varmaan missä koskaan näyttänyt näin paikalliselta. Multa on ehkä 5 kertaa täällä pysäytetty turistin toimesta, kysytty neuvoja ja joka kerta mä oon niitä antanut. Kitte on ihan hukas. No niin, nyt on saavuttu tänne H.C. Andersenin joulumarkkinoille. Ja halvan markan miehen mä en ole nyt vielä aamupalaa löytänyt. Mä etsin, mutta ei täällä viitti mitään ylimääräistä maksaa. Et kyllä se kahvi plus joku pieni burgeri saisi aikalaisen femman vaan olla. Mut voi olla, että jos mä en nyt yhtään jousta, niin mä etin sitä ruokaa vielä huomenna. Mut joo, tää on ihan hieno ja mukava oloinen tapahtuma. Ja juu, täällä on kyllä laitettu pystyyn myös joku paikallinen kendo-areena viritys. Toi on tehty kyllä jostain muovilevyistä. Kyllä toi luistelu aika vaikealta näyttää. Vois siihenkin futiskentän laittaa. No joo, myönnettäkö, toi oli vähän tyhmä heitto, että kukaan nyt joulumarkkinoilla futiskentän laittaisi. No ehkä meikäläinen. Aamupalaksi tuli nyt tämmönen ranupussi ja majola. Nam nam.